Jos sinä haluat voittaa tämän kierroksen, niin soita. Ainoa tie tänne suoraan lähetykseen on soittaa ja voittaa. Eli tää on aika vaativa peli, sillä tässä pelissä me saimme jopa 4 väärää vastausta. Aika painostava tunnelma on tällä hetkellä, että mitä seuraa tällä vaativalla kierroksella. Sinun täytyy löytää 5 kertaa esiintyvä eläin. Sinun täytyy olla tarkkana, että se ei ole siellä ainoastaan 4 kertaa. Ei saa olla 6. kertaa. Sen takia ollaan tämmöiset ihanat neon siniset nuolet tänne asennettu, että nuolet sitten osoittavat suuntaa sinulle. Nyt kuule oikein nokka pystyssä, tukkaputkella lähdetään mukaan pellailemaan. Muutama voittaja me kerettiin jo saamaan. Siellä on tosi nokkelia pellaajia tänään keskiviikkopäivänä. Ja pistetäänpä uusi tarjous pöytään. 600 €. Mutta vain, jos sinä löydät sen yhden eläimen, joka löytyy sieltä tasan 5 kertaa. Ei ole 7. kertaa, ei ole 6. kertaa, ei ole ainoastaan 4 kertaa. 4 kertaa löytyvä elukka me jo löydettiin. Rahat on jo maksettu 4, 3 sekä 2 kertaa löytyvistä. Nyt on homman nimi semmonen, että siellä olisi joku toinen. Siellä olisi joku semmonen, olisiko se petoeläin, olisiko se joku Suomen luontoon kuuluva, vai onko se lentävä lintu, vai onko se joku matelia, mikähän se voisi ollakaan. Älä omasta päästä keksi. Tässä pelissä tarkka silmäisyys on se valttikortti. Ja tietenkin se, että on maltillinen. Jos sinä oot maltta siellä hirviänä kiitämään tässä pelissä, niin ei tästä tule kuule yhtään mitään. Sinun täytyy löytää se 5 kertaa esiintyvä eläin. Minä itse asiassa nostan pottia. Minä maksan 700 €, voitko uskoa? Paljon enemmän rahaa kuin entisiltä kierroksilta. Potti sen kun kasvaa ja kasvaa. Nyt alkaa näyttää jo tosi hyvältä. Nyt alkaa näyttää jo oikein mainiolta. Kunnon tarjous saatiin aikaiseksi. Saatko sinä aikaiseksi eläimen nimme? Löydätkö sitä täältä? Jos se löytyy sieltä 5 kertaa, niin soitapa mulle. Soitapa mulle tänne suoraan lähetykseen. 0700 55. Tuo on meidän pelilinjan numero. Siellä pelilinjoilla pitäis olla tosi vikkelä. Siellä sinun pitää olla nopeampi kuin kukkaan muu. Jos todellakin vastaat oikein sekä nopeiten monivalintakysymyksiin, käytät niitä puhelimen numeronäppäimistöä heti sen kuulemas äänimerkin jälkeen, niin silloin hupskeikkaa, sinä ootkin kierroksen paras pelaaja. Kierroksen paras pelaaja tullaan yhdistämään tänne suoraan lähetykseen. Mutta kuka se sitten mahtaisi ollakaan? Ei oo kukaan tahansa. Se voit kuitenkin olla sinä. Juurikin sinua minä täällä oottelen. Rahaa ollaan nostettu pottiin. Tällä hetkellä 800 € on potissa. Eli melekosta peliä. Melekosta peliä pellaillaan. Tämä on paljon hankalempi kierros kuin edeltävät kierrokset. Sen takia potti on huippuluokkaa. Ei ole mikään tahansa summa tässä potissa. Tällä kertaa 800 € olisi aika kiva voittaa. Muutama voittaja me kerettiin jo saamaan aiemmilta kierroksilta, mutta aiemmat kierrokset olivatkin helpompia. Mutta ei meillä kyllä mitään helppoa silloinkaan ollut. Vastausta pääsi tapaan. Kyllä sekin oli aika vääntämisen takana, että 2, 3 sekä 4 kertaa esiintyvä eläin. Ootko siellä valmiina? Istaapa alas, sillä tässä on uusi tarjous tulossa. 1000 €. Semmonen homma nyt, että minä maksan vaan oikeasta vastauksesta. Lukase siis tehtävän anto todella tarkasti. Meillä on vain yksi oikea vastaus tälle kierrokselle.
Vain yksi eläimen nimi löytyy täältä näin tasan tarkalleen 5 kertaa. 5 sormia on minulla kädessäni. Niin monta kertaa tämä eläimen punaisesta ristikosta. Sisällä on joten älä anna niiden hämmentää sinua.